No niin, morjesta vaan kaikille. Joulukuun 23. päivä olisi nyt ja kattelin äsken tuossa jouluvaloja, niin en tiedä kyllä, nyt EA lupaa aika kovaa settiä. Eli seuraavaksi saatais toi 95 maikki, sit 1 plus 88 pelaaja ja 8 harvinaista kultapelaajaa. Ja sit jos saatais vielä toi viimeinen valo tuolta päälle, niin siitä tulisi 9 harvinaista pelaajaa, sit tulisi 1 plus 88 ja sit tulisi vielä 1 plus 88 joulukorttia 95 overall. Että kovia kovia juttuja olisi monelle noin. Semmosille varsinkin, ketkä just on aloittanut hutin tai ei ole käyttänyt rahaa pennin pyörylää tähän, niin noi tulee varmasti kyllä tarpeeseen. Ja mulla on täällä tällä hetkellä 40 korttia. Ja voi olla, että sinne tulee vielä lisää. Lisääkin kortteja. Nää on sit niitä giveaway-kortteja, mitkä mä jaan tässä joulun aikana. Mutta mä kerron siitä sitten tarkemmin huomisella joulun spesiaalivideolla, missä avataan noi loput paketit. Ja niissä, tai siinä paketin avauksessa metsästetään sitten kortteja siihen vaihtopäivään. Ja mahdollisesti tohon giveawayhin lisää kortteja. Steve Mason, Mark Letestu oli saanut joulukortit, oli jakautunut äänet tasan. Niin ihan kiva, että EA oli julkaissut kumminkin niin kuin molemmista sitten. Eikä ollut vaan itse päättänyt, että julkaistaanpa nyt Masonista. Ja muuta ihmeellistä siellä nyt ei sitten ollutkaan. Käydään avaamassa nyt se 23. luukku. Meillä on aika paljon huomiselle päivälle näitä paketteja. Jos rullataan, niin tossa on noita juhlapaketteja. Sitten mä oon tehnyt aika paljon myös näitä settejä. Mä oon tehnyt vissiin 3 12 pelaajan settiä, ellei nyt ihan väärin muista. Sitten mulla on näitä riemupaketteja. Sitten on näitä yksittäisiä harvinaisen kultapelaajan paketteja. No siinä on heti toi 12 pelaaja setti. Sitten on näitä 20 pelaajan pakkoja. 7 kappaletta. Ja siinä on vielä yksi noita 12 pelaajan paketteja. Perkele, kun meinaa ääni lähtee. Siinä on näitä kultaplussia. Mutta avataan tosta. Luukku numero 23. Huomenna räpsästään sitten kaikki loput paketit. No kyllä nyt tulee non-rare-kortteja. Mikäs se yksi rare olisi? Oi, Suomen maajoukkueen logo. Se on aina nätti. Jay Bowmeister menee settiin. Sillä ei tehdä mitään. Eikä tehdä myöskään Radulovilla. Ja enää mitään muutahan täällä nyt ei ollutkaan. Joo. Kaikki vaan tonne omaan kokoelmaan. Sitten oli pari kappaletta myös lahjoituksia. Nyt mun täytyy kännykästä vilkasta, että kumpi oli kumman herran tekemä. Elikkä ensimmäisenä meille lahjoitti Valtsuman 35 ja se on laittanut tohon. Oliko se nyt tähän 5 miljoonan korttiin? Joo. Elikkä Valtsuman 35 on tämän lahjoituksen meille tehnyt ja käydään kurkistamassa. Ja siellä on Antti Raanta, Dan Ham Huis ja 88 kolikkoa totta kai, koska Kane. Ja on, kyllä on perkeleen mielenkiintoisia kortteja. Mietin, kun
Valtsu laittoi viestiä, että sinne kakkoskäyttäjälle olisi kovia, niin siinähän olisi nyt sitten suomalaista vertakin Antti Raanan muodossa. Mitä mä kattelin, niin Raanallakin perkeleen hyvät oli ne synergiat. Et se olisi kyllä, se voisi olla mielenkiintoinen maalivahti kokeilla. Mitä olette mieltä, jättäkää kommentteja, hyväksytään Valtsun tarjous ja kiitoksia Valtsulle tästä. Sitten jäädään tänne aktiivisiin. Vielä katsotaan nopeasti tosta, että tämän toisen lahjoittajan nimi. Eli joo, jalka vammaan se on laittanut, kyllä. Eli tämän lahjoituksen tekee Aftegamer. Ja katsotaan, että mitä siellä on. Oi. Legendakortti, Doug Gilmore. Siis mä 88 kolikkoa. Mä jotenkin niin tykkään siis näistä legendoista. Nää jotenkin, siis tää ulkoasu, tää designi näissä korteissa tuo mieleen lapsuudesta muistoja, kun on pikkupoikana kerännyt näitä lätkäkortteja. Mulla oli joku tämän tyylinen kortti noin 20 vuotta sitten. Just tämmönen, että niinku kultakoristein oli kaikki nimet ja nämä on jotenkin niin piru hienoa. Mun mielestä nämä legendakortit on hienoimpia kortteja tässä pelissä. Oi. Jotenkin tuli semmoinen fiilis, että ihan kuin olisi 20 vuotta yhtäkkiä hujahtanut vaan ajassa taaksepäin. Eikä mulla itse asiassa ole koskaan ollutkaan Doug Gilmourea. Mulla on aika vähän ollut noita legendoja. Onks mulla ollut Patrick Roy ja sitten Bobby Hull taitaa olla. Niin ja on mulla Burekin ollut. Kyllä. Joo, tää on kyllä perkele. Enää ääni lähtee. Tää on kova lahjoitus kyllä. Kiitoksia erittäin paljon Aftegamerille. Hyväksytään tämä. Ei muuten määritellyt kyseinen lahjoittaja, että mihin tämä kortti laitetaan, koska aika moni on määritellyt pleikkarilla viesteissä etukäteen, että mihin se kortti tulee tai mihin se haluaisi lahjoittaja, että mä sen laitan, kun mä sen kakkoskäyttäjälle vai miten. Mun piti siitä kysyä vielä, kun mä järjestän jouluna vaihtopäivän, niin mulla on sinne Patrick Laineesta erikoiskortti, mutta haluaako joku tavallisen Patrick Laineen sinne, koska mä ymmärrän, että kaikilla ei ole varaa mihinkään erikois Patrick Laineeseen, niin mä voin toki hankkia sinne myös sen tavallisen. Se näytti eilen olevan joku 30 tonnia. Voitaisiin oikeastaan vilkaista se nopeasti tosta, että mulla ei noi kolikot ei kyllä varmasti riitä siihen Laineeseen, mutta äkkiä, jos mä tosta jotain myyn ja hankin sen Laineen sitten sopimuksia, vaikka meinaa niitä riittää. Kun on niitä pakkoja tullut avattua. 25 tonnia, niin sehän melkein riittäisi. 24 000, 23 000, 22 000. No eihän me mietitä, me ostetaan toisin. No nyt se Laine on siellä, ei tarvii enää miettiä sitäkään. Mut jees, ei mitään, huomenna nähdään ison pack openingin merkeissä. Morjens.